Sä oot ja mitä sä teet? Mä oon Janetta Kivinen ja mä oon Sepän lukiossa nyt opiskelen. Mä oon 17 ja olen yrittäjä, nuori yrittäjä. Miksi sä aloititte yrittämisen? Mä sain mahdollisuuden käydä Sepän koulun yrittäjyyskurssia, niin sitten mä otin mahdollisuuden siitä. Siellä pitää perustaa oma yritys, niin mä sitä kautta perustin yritys. Mistä sä sait idean näihin sun yrityksen tuotteisiin? No se oli mulla joskus ennen tätä yrittäjyyskurssin aloittamista tai että mä tiesin siitä, niin mulla oli ajatus, että ei vitsi olisi siistiä suunnitella huppareita ja se olisi niin helppoa ja siitä varmaan nuoriso tykkäisi, niin sitten mä vaan rupesin toteuttaa se sitten parin vuoden päästä, kun mä olin ollut siellä yrittäjyyskurssilla. Mistä sä oot eniten tykännyt tässä, kun sä oot ollut yrittäjä? No totta kai nuoriyrittäjyydessä on, se on verotonta, niin ei tarvitse maksaa veroja tai olla huolissaan niistä. Tuotanto on ollut suht helppoa ja se on onnistunut aika sen suunnitelmien mukaan. Ja tietysti siitä saa rahaa, joka motivoi. Oot sä kohdannut paljon vaikeuksia? No siis mä aloitin tämän yrityksen mun kaverin kanssa, joka oli vähän vaikeita aluksi, että ei tiedä pystyykö sanoa suoraan asioita, mutta sitten lopulta se tekeytyikin hyväksi, että mä olin mun kaverin kanssa, koska meillä menee nyt tosi hyvin. Ja haluaisit sä vielä tulevaisuudessa olla yrittäjä tai jatkaa tätä yrittämistä? Totta kai. Jes, kiitos.